Kaikki teistä on huomannut, että somen keskustelukulttuuri, etenkin joillakin alustoilla, kuten Twitter ja TikTok, on aika toksista, aika ikävää. Ja aika moni meistä ajattelee, että ei siinä ole mitään järkeä. Se ei ole sattumaa, vaan somessa korostuu tämmöinen niin kuin ärhäkkä, ehkä ilkeäkin sisältö. Se saa reaktioita enemmän kuin semmoinen pehmeä ja ystävällinen sisältö. Täytyy ihmetellä siksi aina, että miksi mun sisältö menestyy, koska se on aika pehmosta ja rauhallista. No siinä on jotain muuta. Mutta se tärkeä juttu on se, että siihen on hirmu helppo sukeltaa mukaan siihen kulttuuriin ja alkaa vastaamaan tosi aggressiivisesti. Mutta itse asiassa sä itse teet siitä vaan pahempaa siinä tapauksessa. Ja se ei ole pikkujuttu, vaan se on levinnyt täällä politiikassa kaikkialle. Se on levinnyt meidän yhteiskunnassa ja se tekee meidän yhteiskunnan sisällä tämmöistä voimakasta vastakkainasettelua. Tyypillisiä vastakkainasetteluja on oikeisto ja vasemmisto ja vaikka miehet vastaan naiset. Se kaikki on tutkittu ja se koko ajan kasvaa se kuilu siinä välissä. Joten mitä sä voit tehdä? Sä voit olla se, joka vähän suodattaa sitä ja kirjoittaa rakentavia sisältöjä. Enemmän semmoisia, mitkä perustuu tietoon ja ei niinkään siihen, että minä haluan saada toisesta ihmisestä reaktion aikaiseksi. Hirveän moni hakee sitä reaktio, mutta ei meidän kaikkien tarvitse sitä tehdä. Kiitti, kun katsoit.